Ollaan perinteisesti täällä Keilaniemessä tänään haastattelemassa Innofactorin toimitusjohtajaa Sami Ensiota. Sami, kerrotko aluksi tai Q3-raportin pääkohdat? Joo, kiitoksia. Q3 meillä meni verraten hyvin, aika pitkälle silleen, kun oli aikaisemmin suunniteltukin ja kerrottu. Ehkä kohokohtina on se, että saatiin nyt kohtuu pitkään jatkunut lievä liikevaihdon lasku taittumaan ja liikevaihto kasvoi sitten tällä Q3. Ei nyt paljon vielä, mutta kuitenkin yli prosentin verran ja päädyttiin 14 miljoonaa euron liikevaihtoa. Että se oli riemastuttava asia. Toiseksi kannattavuus oli varsin hyvä. Tehtiin 1,5 miljoonaa euroa käyttökatetta, joka tarkoittaa 11% liikevaihdosta. Ja tämä on tietenkin hieno kehitys verrattuna esimerkiksi viime vuoteen. Siinä oli 2 miljoonaa euron parannus. Toki osa siitä tulee, pieni osa tulee IFRS-vaikutuksista ja muista, mutta vaikka ne ottaisi poiskin, niin puhutaan yli 1,5 miljoonaa euron käytännössä kannattavuuden paranemisesta. Eli siinä mielessä erinomaisen hyvää tulosta. Ja kolmantena ehkä kohokohtana on sitten tilauskanta, joka kasvoi yli 100%, 53 miljoonaa euroa. Eli tosi hyvää niin kuin kehitystä kaikilla osa-alueilla lähtökohtaisesti. Joo, hienoa. Teillä on ollut aikaisempia neljänneksen maantieteellisesti vähän eroja kehityksessä, niin voisitko lyhyesti kommentoida, että mitkä näiden eri maiden tilanne tällä hetkellä on? Joo. Aikaisemmin on puhuttu, niin Suomi ja Norja on kasvanut erittäin mukavastikin ja meillä on ollut haasteita sitten lähinnä Tanskassa ja Ruotsissa. No nyt oli tosi ilahduttava tällä kvartterilla, että Tanskakin kasvoi pitkästä aikaa, eli Tanskan business on saatu selkeästi paremmalle tärkeille. Ruotsissa meillä on vielä edelleen selkeitä haasteita. Tarkoituksena nyt on, että Q4 aikana myös Ruotsin business saataisiin takaisin kasvu-uralle. Sitten me ollaan saatu tämä vuosi nauttia tilauskannan tiedoista ja ollut huimaa kasvua tässä, mutta liikevaihto ei ole ihan vielä päässyt kirimään tätä, niin miten sijoittajan tulisi ajatella tätä isoa eroa tilauskannan ja liikevaihdon kehityksen? No jos tilauskanta kasvaa yli 100%, niin ei tämän tyyppisen yhtiön tietenkään liikevaihto voi kasvaa orgaanisesti kovin helposti yli 100%. Tilauskantahan kuvastaa sitä, kuinka hyvin ennen kaikkea myynti on onnistunut myynnissä ja tavallaan mitä tulevaisuudessa pystytään sen nyt tehdyn myynnin perusteella sitten tekemään. Ehkä tämä ero siinä, jos verrataan vuoden takaiseen tilauskantaan, jossa tosiaan kasvu oli 107%, niin tämä tilauskanta on aika paljon pidempää. Yksi keskeinen iso asia tuossa on veron pilvipalveludiili, joka me voitettiin, josta annettiin erinen pörssitiedote 10-20 miljoonaa euroa. Se on 6+4 vuotta tämä diilin pituus ja se ensimmäinen 6 vuotta siitä on nyt kirjattu sitten tilauskantaan, joka tosi tarkoittaa, että seuraavat 6 vuotta me saamme sitten nauttia tämän myynnin hedelmistä ja tehdä liikevaihtoa tämän perusteella. Eli siinä mielessä niin kun tämä on pidempiaikaista tämä tilauskanta kuin se on ollut aikaisemmin ja tietenkin varsinkin itselleni, kun tässä 20 vuotta on sijoittajana ollut tässä firmassa, niin ilahduttaa tämmöinen jatkuvuus ja pitkäaikainen tilauskanta, että se niin kuin tuo uskoa myös niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, että töitä löytyy myös siellä. Hienoa. Lopuksi vielä, niin kun tämä vuosi on mennyt ja nyt tämä Q3 mennyt niin odotuksen mukaan oikeaan suuntaan, niin mitä toimenpiteitä tehdään vielä, jotta saadaan vähän kiihdytettyä kasvua ja parannettua edelleen kannattavuutta? Ehdottomasti jatkuvasti pitää parantaa ja kiihdyttää ja uskotaan, että meillä on mahdollisuuksia siihen myös tuossa Q4. Tyypillisesti meidän käyttökate on parannuttunut kvarttereittain historiallisesti vuoden aikana ja uskotaan, että tähän on mahdollisuuksia myös Q4. Ja toki myös ensi vuoden budjetointi on meillä käynnissä, johon nähdään niin kuin mahdollisuuksia isoon kasvuun ja vieläkin kannattavuuden parantamiseen. Pitkän tähtäimen tavoitteena meillä on se 20%
kasvu ja 20% käyttökate. Ja sanotaan, että sinänsä nämä ei ole mitään rakettitiedettä, nämä temput on käytännössä aika yksinkertaisia. Lähtien siitä, että myynti pitää vetää, pitää olla mahdollisimman hyvä myyntiporukka, koko organisaatio tukemassa myyntiä, että saadaan myyntiä, sen jälkeen se toimittamiskyvykkyys ja muu, että pystytään toimittamaan. Toki taustalla pitää olla hyvä tarjonta, erinomainen osaaminen, mitä meillä on huippuihmisiä tekemässä, että asiakkaat haluaa ostaa, että se on kombinaatio monesta asiasta. Mutta jos niin kun yksinkertaistaa tämän nykytilanteen, niin ehkä se helpoin yksinkertainen viesti tässä on, että kun me saadaan kaikki maat kasvamaan ja kannattamaan, ettei meillä ole yhtään maata, joka ei kasvaisi ja kannattaisi, niin sillä tulee olemaan jo erittäin merkittävä vaikutus sitten niin kuin koko konsernin kannattavuuteen. Alright, kiitos Sami. Kiva, kiitoksia paljon.